Eli moi vaan pitkästä aikaa. Mä sain tänään aamulla ihan hetken mielijohteen ja aloin tehdä tämmöistä maideita. En oo ikinä ennen tämmöistä tehnyt, eli saa nähdä mitä tästä nyt tulee, mutta tässäpä tätä tehdään. Mä oon just lähdössä ratsastamaan, kello on about 1:15. Mä ajattelin mennä täällä Karoluksella ja sitten tuolla uudella hepalla Vincentillä ja Baldolla. Saa nähdä, en välttämättä niin kuin kovin huolellisesti ehin niitä ratsastamaan, pitäisi kokeisinkin lukea, mutta tietenkin kaikki tämmönen ylimääräinen tekeminen kiinnostaa, kun pitäisi niihin kokeisiin lukea niin paljon enemmän. Mut joo, mun on pakko täyttää Karolus uudestaan, koska sen täyttö on löystynyt ihan hirveästi. Se on ihan tämmönen pehmeä ja mä en oikein sellaisesta tykkää, eli mä täytän sen uudestaan ja sitten lähdetään ulos. Kello on nyt 3. Meni siis todellakin tunti tuossa täyttämisessä. Ja mä sit päätin, että mä jätän Valdon pois, että mä menen vaan nämä 2 herraa tässä. Mä otin nyt ekana Vincentin tänne ulos. Täällä sataa lunta, on satanut koko yön ja koko tämän päivän. Et siis nähtävästi tästä tulee ihan hankitreeniä, vaikka sitä en suunnitellutkaan. Saa nähdä, että millaista tästä tulee. Mä en oo ikinä ennen mennyt Vincentillä, kun se on sen verran uusi heppa. Senkin puolesta ja sitten sen puolesta just, että täällä on ihan kamala määrä lunta. No niin, nyt on Vincent ratsasteltu ja kuten voitte huomata, niin oli kyllä aika vaiheikasta. Että aluksi se oli vaan semmoista ihan jäätävää pelleilyä. Ja menin sitten ottamaan vähän laukkoja tuohon ylämäkeen, että saatiin tältäkin kaverilta vähän energiaa pois. Karoluksella mä sitten varmaan meen vähän enemmän jotain esteitä, että tulee vähän vaihtelua tähän videomateriaaliinkin. Jäi vähän lyhyeksi nyt tää Karoluksen kanssa meneminen, kun mun kamerasta uhkaa loppuu sekä akku että muisti. Vähän me tossa hypeltiin, mutta ei se ollut kovin tyylipuhdasta menoa. Tuossa on sen verran lunta ja mä oon niin rapakunnossa itekin, kun en oo hetkeä taas hypellyt. No menen sisälle ja syön jotain ja sit katon mitä teen, että pitäisi varmaan noita koulujuttuikin miettiä. No niin, nyt on taas kamera toiminnassa. Mä siirtelin nämä kaikki klipit tänne tossa sillä aikaa, kun tää mun kamera oli lataamassa muuten ja semmoista. Tänään mulla ei oikeastaan muita suunnitelmia, paitsi just lukea lisää kokeisiin. Ja varmaan aloitan tän videon editoimista.
Mä en ole tässä koneella ollessani saanut oikeastaan mitään muuta aikaan, kuin että on löytänyt semmosen sopivan taustabiisin tohon tämän My Day-videon taustalle. Ja sit mä oon lukenut noita keppievosvlogeja. Nyt mä ajattelin aloittaa tän videon editoimisen, että mä saan tän joskus tubeenkin ja sellaista. Nyt mä menen syömään ja sitten varmaan luen vähän filosofiaa ja sen jälkeen mä mietin, että mulla on tosta pari myyntiriimua Marjamin kisoihin tulossa, jotka kaipaa vielä ompelua, niin mä ne ompelen ja ehkä sitten vielä noi Vincentin suitsetkin kasaan, jos kerkeän. Kello on nyt 9. Ja riimut on valmiit. En tehnyt noita Vincentin suitsia. Mä tiedän, että niistä tulee olemaan ihan hirveä projekti, niin jätin suosiolla seuraavan kertaan. Nyt loppuen suunnitelmissa mulla olisi varmaan videon tekemistä ja filosofian lukemista. Ja silleen. Mä jatkan nyt tän videon editoinnista. Ja siirrän ihan kohta nämä vikat pätkät vielä koneelle. En tuu tänään tekemään enää mitään sen ihmeellisempää. Kellokin on jo aika paljon. Kello on 12:30. Että varmaan teen tän loppuun, jos vaan on jaksamista. Sitten luen tätä filosofiaa, niin kuin varmaan viime pätkässäkin jo totesin. Kiitos kaikille, jotka on tän kattonut. Mun mielestä tää oli kyllä tosi kiva tehdä. Että varmaan tulee olemaan näitä useammankin. Tai niin kuin tuun tekemään näitä useammankin. Ja ei mulla varmaan sitten muuta. Kiitos kaikille ja hyvää